Se on kesä tullut jo ahlasiinkin. Kyllä niin jo voi sanoa. Aika onkin vasta toukokuuta, mutta niin on lämmintä ja hienoja, vihreitä ja sinistä, että kyllä tää jo kesältä kuulostaa ja näyttää. Merihanhillakin on jo poikaset, niitä on käynyt tuossa nyt jo poikueita. Ainakin kolme kappaletta. Kolme kappaletta tuossa rannassa pyörimässä. Morjesta vaan! Pikku vlogipäivitystä pitkästä aikaa, kun ei muitakaan videoita ole ehtinyt kauheasti tekemään. Että työkiireet painaa päälle ja siihen tämä video vähän liittyy, eli justiin noihin työkiireisiin. Ja siitä johtuen niin tuo videoita on tullut vähän harvemmin, mitä aikaisemmin. Osa on varmaan jo huomannutkin noista kanavan vakiokatsojista, että ei ole ollut tahti ihan semmoinen kuin pitäisi. Valitettavasti metallietsintävideoita on kuvattuna tällä hetkellä muutamia, mutta ei vaan kerkeä editoimaan. Ja sitten tuo kalastusvideoitakin pitäisi tehdä, nyt olisi haukiaikoja hyviä. Kävin tuossa päivää ennen äitienpäivää, eli oliko se sitten viime viikon lauantaina, käytiin heittämässä haukea tässä jokisuulla, niin 7 haukea kävi veneessä, reilu tunti oltiin kalassa. Että sekin olisi mukavaa hommaa, mulla olisi tuossa itse asiassa muutamia vieheitäkin, mistä pitäisi tehdä videoa. Yhdet tommoset uutuushaukisädit ja sitten yhdet toiset uistimet, mitkä mulle lähetettiin testiin, niin pitäisi keritä niitä testaamaan justiin nimenomaan hauelle, mutta en tiedä koska kerkeä. Nyt on niin paljon hommia kyllä tällä hetkellä päällä, että ne menee kuitenkin näin yrittäjänä niin kaiken edelle, että tai ei tietenkään nyt kaiken edelle, mutta harrastuksiin edelle. Ei kuitenkaan tuossa YouTubesta ole vielä sen verran meikäläisellä noita tuloja, että sillä pystyisi elämään. Niin ei se, että jos sieltä tulee mainos tulee 100 € kuukaudessa YouTuben kautta, niin sillä ei vielä hirveästi parta pauku. Että pitää nyt sitten vielä teepaitoja painaa, että saa vähän voita leivän päälle. Mutta tosiaan siellä on Rettevili surullisena odottelee, että koska lähdettäisiin kalaan, mutta ei ole vaan keritty. Perkulle, täällä on mäkäräisiä. Niitäkin on tullut jo. Nyt on maanantai, kun mä kuvaan tätä. Ja Ela torstai oli viime viikon torstai. Ja siinä meni torstai, perjantai, lauantai ja sunnuntai. Meni metsän istutushommissa. En kerinyt metallietsintähommia, enkä minkään muuallekaan sitten muuta kuin niihin istutushommiin. Semmoinenkin vielä projekti iski tuohon päälle. Että kiirusta pitää. Mutta kyllä heti kun vaan kiireet helpottaa, niin metallietsintäkin jatkuu. Mulla on tuossa kyllä muutamia semmoisia metsäpaikkoja katsottuna, että mahdollisia pronssikautisia paikkoja. Pronssikautinen esine olisi hieno löytää. Niitä ei ole löytynyt edes Suomen tasolla kovinkaan paljon, niin se olisi aikamoinen pommi, jos semmoinen löytyy. Sitten on myös semmoisia paikkoja kartasta kartoittanut, että missä voisi olla pronssikautisia hautapaikkoja, mitä ei ole museon kartassa, mutta paikat on niin otollisia, että sieltä voisi röykkiä löytyä, niin ne pitäisi myös käydä tarkistamassa. Et semmoista projektia tuossa on listalla. Tikka hakannut vähän linnunpönttöä huonoon kuntoon tuosta syrjästä. Vähän huonosti näkyy, kun kirkas valo takana, mutta yrittänyt mennä kyljestä läpi. Siinä oli siis sinitiaisen pesä tuossa. Paavokin siellä kattelee. Mitä Paavo? Hei muuten. Mulla taas vielä yksi pikku esittely tälle videolle. Nimittäin meillä on uusi asukas myös meidän talossa. Ollut jo muutaman kuukauden, mutta en ole vielä videolle esitellyt, mutta käydään nyt morjestamassa. Jos löydetään kaveri jostakin, todennäköisesti se on nukkumassa. Ei ollut. Siellä! Mitä Nella? Hänen nimensä on Nella. Nella kisu. Mitä Nella? Nella. Jaa, justi. Tuollainen roikale.
Nella on nyt sitten, kuinka vanha sä olet? Onko se nyt sitten reilu 4 kuukauden? Vajaa 5 kuukautta. Rodulta on Siperian kissa. Aika villi tapaus. Ei ole yleensä niin rauhallinen kuin tällä hetkellä. Mutta joo. Siihen on hyvä lopettaa. Pistäkäähän peukku, jos haluatte Nellasta lisää videoita, niin voidaan myös niitä tehdä jatkossa. Mutta nyt tällä kertaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Pysykää kanavalla.